Potilaat ovat olleet hyvin tyytyväisiä Ray Onein EMV-linssiin ja potilastyytyväisyys on huippuluokkaa niillä, koska me saavutetaan tosi hyvä näöntarkkuus kauas, mutta myös sitten keskietäisyydelle noin kädenmatkan päähän. Ray Onein EMV-linssi tuo todella paljon tarkkuutta keskietäisyydelle kaukoetäisyyden lisäksi, mihin normaali tämmöinen yksitehoinen linssi eli monofokaalilinssi ei todellakaan pysty. Minun mielestä ihmiset, keillä on jo selkeästi kaihimuutoksia ja toivovat jonkin verran vapautta silmälaseista, hyötyisivät todella paljon Ray Onein EMV-linssistä, koska he saavuttavat sitä näöntarkkuutta myös keskietäisyydelle kaukoetäisyyden lisäksi, eikä tule minkäänlaisia haittavaikutuksia linssistä. Minun mielestä on hyvin tärkeää, että ihmisten kanssa käydään keskustelua siitä, mitä eri linsseillä saavutetaan ja mitä hyötyä on käyttää esimerkiksi Ray Onein EMV-linssiä verrattuna sitten vaikka monitehoiseen linssiin, ottaen huomioon, jos silmässä on jonkinlainen sairaus, mikä ehkäisee sen käytön. Ihmiset, keillä on paljon hajataitoa, hyötyvät todella paljon myös hajataiton korjauksesta ja se kannattaa tehdä leikkauksessa, kaihileikkauksessa vaikka yksitehoisella linssillä, jos sillä voidaan korjata riittävästi sitä hajataitoa. Täten saavutetaan sitä, että mahdollisesti silmälasit, mitä pitää käyttää leikkauksen jälkeen, niin niihin ei tarvitse sitä hajataiton korjausta lähellekään niin paljon. Ray Onein EMV-linssi on aivan mielettömän hieno asettaa kapselipussiin, koska kun hajataitoa korjataan, se linssi pitää asettaa juuri oikeaan kohtaan. Ja EMV-linssi pyörii todella mainiosti asetettaessa, mutta kun sen asettaa paikoilleen, se myös pysyy siinä. Kaikkein tärkeintä on muistaa käyttää todella paljon viskoainetta, kun lataa Ray Onein EMV tai minkä tahansa Ray Onein linssin, ja uskoa siihen, että se nosle, se putki, missä se linssi tulee läpi, oikeasti toimii, koska se on niin pieni, että sitä ei uskoisi, mutta se linssi tulee todella hyvin läpi sieltä. Kierros Reinerin tehtaalla oli aivan mainio. Kerrankin pääsin näkemään, kuinka ne linssit tehdään ihan alusta alkaen, ja oli uskomatonta nähdä, kuinka pikkutarkkaa ja huipputarkkaa se työ on, ja kuinka paljon niitä tarkistetaan kertaalleen 2 kertaan, jopa 4 kertaan, jotta kaikki linssit, mitä me kirurgit käytetään, ovat turvallisia, ovat laadultaan riittävän hyviä, jotta saadaan kaikkein parhaat tulokset sekä potilaalle että myös kirurgin mieleen.